Joku on korannut mitään, kato pöyhkiä sulat. Laittanut tuommoiseen virvelistä tuommoiseen narun tuohon. Salut! Salut! Tuossa muuten kahtelin, niin aika hyvän kokoinen on tuo lava, niin leveältä mahtuisi kyprokkilevyjä tuonne kuljettamaan. Mahtuuko justiinsa, en tiedä. Nyt on nimikirjoitus sillä, että siinä. Kekkäsen vuosi niin 56 vuonna, niin 55 kun tämä oli niin tehty. Ja käsin tehty on nämä huonekalut ja nämä koristettu. Ne on aika erikoinen paikka. Mitä kuuluu? Ootteko te Amerikassa lomalla vai missä? Vessaan tullaan tähän kattoon. No me lähettiin, se oli Timmy tämä kaveri, korjaamoyrittäjä. Sitten siinä oli se Johan, se on lentokoneen mekaanikko, kuule tuolta siltä Pomppan Air-puistosta kuule, ja haettiin security ja lähettiin kuule kylille. Timmylle se kuskin nakki napsahti siitä ja lentokoneen mekaanikko napotti takapenkillä ja meikäläinen siinä huostatteli, ajeltiin siinä, niin etupenkillä istui siinä kaverin kanssa. Joo, no sitten se kaveri justisakki se Elvis tuossa, no Johani sehän Johani on kuskina ollut, mikä se on se Kardasian, niin sillä oli vanha Cadillac, muistan 62 vai 3 vuosimalli, niin se oli kuskina tuossa yksi ilta sille. Niin. Joku on korannut mitään, kato pöyhkiä sulat. Laittanut tuommoiseen virvelistä tuommoiseen narun tuohon. Se vetellään niitä sisältä. Eihän noita näy elokuvissa tuommoisia. Siellä ollaan nyt siellä autotapahtumassa, niin aika paljon porukkaa ruppaa tulemaan. Ja Carlos! How you doing, brother? Yeah, I'm doing alright. Tässä Hondurasin äijän kanssa ihmetellään, miten hienoja autoja on. Say hello, Carlos! Salut! Salut! Näkyy vaan Etseli farmari siinä. No eipä siinä mitään, niin siinä sitten iltoo istuttiin ja katseltiin noita autoja tuossa porukkoa pikkuhiljaa. Alkoi tulemaan paikan päälle. Siinä niin hyvällä meiningillä ihasteltiin autoja ja höpöteltiin kaiken näköistä ja käytiin lätyt vetästiin. Siinä oli muuten viimeisen päälle hyvän makuiset tortillat siinä tuossa ravintolan kuppeissa. Bon appétit!
siinä illan mittaan autoja alkoi tulemaan paikan päälle. Olisikohan yli 10 autoa 15 hujakolla ollut siinä ja kyllä minun suosikki on. Mikäs meidän suosikki? No tietysti Cadillac, millä me tultiin se 60 Avo, niin se... Sehän eikö se paras ollut ihan rehellisesti. Kerran niin niinpä. Jumalan kautta kun aina mennään näyttelyyn joskus, niin kyllä pitää takariviä mahdollisimman kaavaksi jättää auto, niin kerrankin eturiviin ja vielä hienoin. Tässä on sen kaverin 52-vuosmallin auto. Niin 52 Fordi. Onko tämä nyt niin sanottu kolmiovinen? Siinä Impalalla näköjään liikuntaa. Sitten tullaanko seuraavaksi niin vanha Fordi. A-mallin Fordi on siinä sitten ja sitten taitaa tulla Servoletti ja sitten taitaa tulla Etseli tuossa noin ja tämmönen Farmari. Se on 59 Etseli ja Servoletti. Ei ole niin verran vaikka minkä näköistä härrykkää. Tuossa muuten kahtelin, niin aika hyvän kokoinen on tuo lava, niin leveveltä mahtuisi Kyprokki-levyjä tuonne kuljettamaan. Mahtuuko justiinsa, en tiedä. Siinä on nuo ränkkaan nuo pullistukset tuossa noin, niin rajoittaa jonnin verran. Kaverille tuossa juttelin, tässä on auto-omistaja, niin ostanut tämän auton vuonna 1973. $4,300 maksanut silloin ja huviksi vaan huosteltiin tuossa, että se on semmonen vesihiihtotarra. Aika hieno. Tuossa juteltiin hänen kanssa 73 vuonna ostona tämä. Kaikki oli sille noituna, että miten sä oot maksanut tästä niin paljon $4,000. Oliko se $4,300 maksana tästä? Hänen sanoi, että se oli ostanut ensimmäiseltä omistajalta vuonna 1973 tämän auton ja mittes muuta se huosta, kun se kaverissa olivat noituna, että miten sinä olet ostanut noin kalliilla tuon auton, kun maksoi $4,300 ja eihän tuon ole ennen paha. On kannattanut ostaa sillä. No tiedätkö, kun illalla oikein ajelo siellä ilta pimentynyt avoautolla plus 28 astetta lämmintä siinä tukkahulu, muuten painat kuule Cadillacilla menemään siellä, niin onhan se hieno fiilis. Snow on my shoes at the airport. Passport still smells like home. First breath of that Miami heat hit my lungs like chrome. Fin kid chasing a postcard. Palm swing slow over 95. Salt on my lips in the rental, but my heart wants OVH alive. Miami life, fast cars, old scars, flew in from the dark, now I'm chasing stars. 63 paint, ocean in the glass, every light green, I was born to pass. Miami life, fast cars, old hearts, resting chrome dreams in the valet yard. From the land of ice to the land of spark, I came a long way just to race the dark. Side street full of park legends, long fins, white walls, low hum.
Red leather seats like confession boots. I touch steel, forget where I'm from. Finnish accent on the dealer. He laughs when I start a clutch. But when that old block coughs and growls, I swear I never felt this much. Miami life, fast cars, old scars, flew in from the dark. Now I'm chasing stars, 63 paint, ocean in the glass. Every light green, I was born to pass. Miami life, fast cars, old hearts, rusting chrome dreams in the valet yard. From the land of ice to the land of spark, I came a long way just to race the dark. Yeah, yeah. Oliko nimikirjoitus se laittu siihen? Miami life. Yeah. Miami life. Miami life, fast cars, old scars, flowing from the dark. Now I'm chasing stars, 63 paint, ocean in the glass. Every light green, I was born to pass. Miami life, fast cars, old hearts, rusting chrome dreams in the valet yard. From the land of ice to the land of spark, I came a long way just to race the dark. Yeah, yeah. Toi ihan kuin olisi viidakkoon mennyt, että ravintolat aika meluusia, että hirmu hölinä kyllä ravintoloissa, että en ole niiden ystävä kyllä. Ja tuo maikka oli tosi hieno, jokuhan sanoi, että se on tämä Frank Sinatra kulma viettänyt paljon aikaa. Tuolla on jonkun verran on nähnyt, että järjestetään autonäyttelyitä, äärettömän hyvät juomat ja rekvisiitta tuo sisältö oli tosi kyllä ainutlaatuinen, että kokemisen arvoinen paikka ihan täysin. Onpa hieno vessa muuten. No hieno. Mitenkä sen vuosi oli 56 vuonna, niin 55 kun tämä oli niin tehty. Ja käsin tehty on nämä huonekalut ja nämä koristettu. Ne on aika erikoinen paikka. Pitihän se vähän hiuksia käydä haromassa siinä, kun avoautolla ajaa, niin se menee tukka pöllyntyy, niin vähän ruopasta vähän nätimmäksi siitä. Cheers. All this stuff was like hand done. So welcome to the Mai Kai Fort Lauderdale. We're coming at you live here. We're in the garden. We're enjoying this beautiful view here of this waterfall. The Mai Kai is a historical building now. Been here since 1956. Everything's been hand done. They just renovated it after it was closed for about 5 years after a hurricane damaged it. Luckily, investors were able to bring it back and create this really cool paradise. Woo! Are there any dinosaurs here? Each one of them does something different. I don't know the history on all these guys, but... Tää näyttääkö tuolta selviytyjästä?
Sinut on nyt, tulepas tähän päiväkirjahuoneeseen selviytyjä. There's a bunch of photo places everywhere. We're back at the lagoon. Täällä ollaan kato Elviksen kanssa. Cheers, buddy! Sinne Frank Sinatra kulma tiellä viettänä aikaa. Kaikki on käsin tehty kulma 56 vuonna. On tässä vähän jälkikäteen, niin vähän tehty, vähän näyttää siltä. Tervetuloa kahtelemaan tämmöstä vanhaa digiravintolalla. Aika hieno. Siinä on tommonen merinainen. Tämä on kuin vanha merirosvolaiva. That's where we just were. Katsopas, mä oon tämmönen vanha kartta siellä. On muuten hieno ravintola. Se on tuollainen laivan tuommoinen ikkuna. Tämä on kuin tuo merirosvolaiva. Sitä tämä on kyllä vanha. Chrisin luona kahtelemassa Amerikan autoja, niin siinä on ensimmäinen Pontiac GTO. Wagoneer jeppi ja mikäs kone siellä on menossa paikalleen, näkyykö? Se on jännä täällä, niin lähestulkoon kaikki on kaksiovisia taikka avoja taikka muuten vai jotakin erikoisuuksia. Että 4-ovisia toloppia niin ei oikein mennä edes olla. 8-inch Marines and 2 8-inch Marines in each door. 4 8-inch Sundowns going underneath the seat. Sounds like kickdown is too tight or something. Yeah. Pakkiruteissa tässä.